Sisään. No niin. Kukas sieltä tulee? Nää ovi auki. Tuu sisään, tuu. Joo. Moi. Hei Samuli. Moi. Jukka. Samuli. Mä oon Mervi. Hei. Samuli. Tervetuloa Tuu sisään. Superemälle. Etsi. Sä voit istua vaikka tähän. Hei. Kiva nähdä sua Samuli täällä meidän ryhmässä. Mä oon Mervi ja mä olen tämmönen kokemusasiantuntija ja mä ohjaan tätä vertaistukiryhmää. Joo, ja mä oon Jukka ja mä oon tässä niinku ammattilaisena mielenterveyshoitajana mukana ja olemme yhdessä tätä suunnitellut Mervin kanssa ja kerro, onko se vähän itsestäsi? Niin, mä oon Samuli, mä oon mielenterveyskuntoilija. Siis ollut jo useamman vuoden mielenterveysongelmia ja niitä me on tässä pyrkinyt parantamaan, niistä mä oon pyrkinyt parantamaan. Kuinka kauan sä oot sairastanut? Kyllä mä oon jo yli 10 vuotta. Mitä se tarkoittaa, kun sä oot mielenterveyskuntoilija? Mitä sä oot sairastanut? No siis mulla on ollut 2 aika vaikeita psykoostilannettakin ja on ollut muutenkin semmoista mielenterveysongelmaa siinä sivussa sitten. Joo. No onko tää sun ensimmäinen vertaistukiryhmä? Ei ole ihan ensin. Okei, missä sä oot ollut muualla? Mä oon ollut tuolla moniäänisten ääniä kuulevia vertaistukiryhmissä jonkun verran. Ja no siinä tämmöistä on jossain tuolla mielenterveyspoliklinikankin ryhmissä ollut mukana myös. Aivan. Joo. Me lähdetään matkustamaan tätä yhteistä vertaistukiryhmän matkaa ja toivotaan, että matka on antoisa ja vapauttava kokemus. No niin, me odotetaan vielä Maarettia ja hän soitti, että hän on vähän myöhässä, niin odotetaan, että jos hän saapuu. Joo, päästään sitten asioissa eteen. No niin. No niin, sieltä hän varmaan tulee. No Hei, anteeksi, mä oon myöhässä. Mahtuuko vielä mukaan? Mahtuu mukaan. Terve, mä oon Mervi. Joo. Hei, ootteko sä aloittanut jo? Sen verran kerittiin hänen kertoo vähän itsestään. Okei. Joo. Istumaan tonne vai? Kai sä voit vaikka tähän. Tulla tähän. Joo, okei. Joo. Hei Maarit, kiva kun sä ehdit tulla mukaan myöskin. Ja me ollaan tässä jo vähän esitelty. Mä olen Mervi, mä oon kokemusasiantuntija ja mä oon koonnut tämän vertaistukiryhmän. Ja kerro Samuli, kuka sä oot. Joo, mä oon Samuli, mä oon mukana tässä kuntoutujana ryhmässä. Ja sitten Jukka, mä olen mielenterveyshoitaja ja olen tässä niinku työparina Mervin kanssa. okei, nyt me sitten halutaan tietää, kuka sä oot. Ootko sä ollut ennen tämmöisessä vertaistukiryhmässä? En oo. Mä en oo ollut ennen vertaistukiryhmässä. Mua nyt kiinnostaisi, että jos siitä saisi tukea kuntoutumiseen. Mä kuulin tästä, niin mä haluaisin kokeilla. Sä puhuit, että säkin oot kuntoutuja. Mistä sä kuntoutut? No, mulla on diagnoosittu toi keskivaikea masennus. Oikeastaan ihan sieltä lapsuudesta saakka ollut. Ja se on semmoista aaltoilevaa. Nyt on vähän parempi kausi, mutta silti tuntuu, että ei ole ihan kunnossa. Onko se sen masennuksen takia, että sä et ehtinyt tänään tulla ajoissa tänne ryhmään? No kyllä se vähän on. Mulla on vähän vaikea pitää noista aikataulusta. Siinä on tsempattanut. Aivan. Eiköhän me löytäisi siihenkin jotakin. Selviytymiskeinoja. No hyvä, joo. Joo. Kiva. Tervetuloa mukaan. Kiitos. No niin, kun me aloitellaan tämmöistä yhteistä ryhmätyöskentelyä ja yhteistä matkaa meidän ongelmien kanssa, niin on hyvä aina niin kuin ennen kuin aloitetaan niin tai luoda sellaiset säännöt tälle ryhmälle. Te ette ole kumpikaan ollut aikaisemmin, no
Samuli oli ollut vertaistukiryhmässä aikaisemminkin. Miten Samuli, onko jotain sääntöjä, mitä pitäisi tälle ryhmälle luoda? No, yleensä on ollut, että ei uskontoa eikä politiikkaa aina käsitellä. Joo, säännöt. Ei uskontoa eikä politiikkaa. Tästä sen verran, että ei pidä tuputtaa kenellekään mitään uskontoa eikä politiikkaa, mutta kyllä ihmisellä saa olla oma vakaumus ja omat ideansa ja ajatuksensa, mutta tässä ryhmässä me keskitytään vaan siihen kuntoutumiseen ja kuntouttaviin asioihin ja unohdetaan nämä uskonto- ja politiikka-asiat tällä kertaa. Mites Maarit? No mä ainakin toivoisin, että ne asiat, mitä täällä kertoo, niin että niitä ei sitten levitellä sitten mieleen, että semmoinen vaitiolo. Velvollisuus. Hyvin tärkeä asia. Niin. Kyllä. Eli mä kirjoitan tänne vaitiolovelvollisuus. Ja se tarkoittaa sitä, että niistä asioista, mitä me jutellaan tässä ryhmässä, ne jää tähän ryhmään ja niistä ei tuolla kaupungilla ja kylillä juoruta toisille ihmisille. Voi olla, että tässä ryhmässä tulee arkoja ja henkilökohtaisia asioita ja se on niin kuin turvallisuuden vuoksi ja ihmisen suojelemisen varten niin pidetään tämmöinen vaitiolovelvollisuus. Eli ei saa kertoa ryhmäläisten asioista ulkopuolisille ihmisille. Niin, Mitäs Jukka? mä ajattelin vielä tuohon lukee vaitiolovelvollisuus keskinäinen luottamus. Laitetaan siihen vaikka Se on niin kuin tällainen. lisänä siinä vielä. Keskinäinen luottamus. Keskinäinen luottamus. Sillä, että pitäisi olla niin kuin sellainen hyvä, turvallinen ilmapiiri, missä uskaltaa sitten puhua vaikeistakin asioista. Onko Jukalla vielä muita sääntöjä? Noi on ne perussäännöt, 2 ensimmäistä, mitä pitää olla. Vai tuleeko Maaritille tai Samulelle vielä? Kertokaa työ, jos teidän mielestä olisi jotain vielä. Voisi olla vaikka, että kännykät pistetään äänettömälle. Juu, täsmällisyys. Niin, että tultaisiin mieluummin ajoissa. No, laitetaan tänne. Ei mä mitenkään sinua tarkoittanut, mutta noin. Ja mutta se on kyllä totta, kyllä pitää pysyä aikatauluissa. Ja sitten tullaan ajoissa Joo, paikalle. täsmällisyys. Eli aloitetaan tiettynä aikana ja lopetetaan tiettynä aikana, niin ei se sitten veny myöskään toisesta päästä. Aivan. Myöskin lopetetaan sillä, että jos ihminen on sopinut, että ryhmän jälkeen hän menee johonkin tiettyyn paikkaan, niin hän voi luottaa siihen, että ryhmä loppuu kello silloin ja hän pääsee sinne sovittuun tilanteeseen. Joo. Eikä tehdä muistiinpanoja. Saa tehdä muistiinpanoja, saa, kyllä. Mm-hmm. Joo. Mä olen joskus ollut sellaisessa ryhmässä, missä ei saanut tehdä muistiinpanoja ollenkaan. Okei. No tästä me voidaan keskustella, mitäs mieltä Maarit ja Samuli on, että saako tehdä muistiinpanoja vai eikö saa? No kyllä kai muuten, mutta tietysti jos toisten asioita rupeaa kirjoittaa muistiin, niin se on vähän epäilyttävää. Mun mielestä Niin. Et sehän voisi olla, että jos tekee itselleen muistiinpanoja, vai olisiko se sitten helpompi, että ei tehdä muistiinpanoja? Niin, no sitten ne kai tulisi epäselvyyksiä. Se voi olla ehkä turvallisinta. Niin. Laitetaan sellainen, että ei tehdä muistiinpanoja.
Se liittyy tähän keskinäiseen vaitiolovelvollisuuteen ja keskinäiseen luottamukseen. Joo. Ei tehdä muistiin ja